Viimeksi ihan peruspompautuksestakin se pelkää. Mitäs nyt tapahtuu? Suomenkielinen ohje, englantilaisen vierekkäin. Jaa, nyt ruvetaan laskee keskiarvoa. Kumman mukaan tehdään? Ei kato, kun se on annettu eri ihan. Joo, menee hankeen. Huomata noi linkit. Niitä linkkejä ei saa saman mittaisiksi mitä on ohjelma. Ei päästä pyörätä. Täällä pyörätä täys kierros. Juu. Ja se on aina menee suurin piirtein sellainen 0,2 milliä jompaan suuntaan, niin sun täytyy sit tuolla viimeisen linkin, eli toi Spitsin linkki, niin täytyy sit siinä kohtaa säätää kuntoon. Se ei pidä yleensä tosta ainakaan pidä ollenkaan paikkaa, jos päitä. onneksi nyt on. Kuinka säädä se nollakulma? Oli ihan sairaan paikassa täällä. Katsottu se on nollakulmista, tuossa on maksiminen katsoa. Sitten se nollakulma on vähän pielessä. Se on alhaalta ja ylhäältä täysin erilainen. Se on tosi hankala saada tosi ihan nollakulma. Se lattia on kaiken lisäksi 2 astetta vidossa sen mukaan, niin täytyy sitten katsoa se, että se on saman 2 astetta. Ei oo, kun mulla on... Joo, sitä mä yritän, että mä pistän sen keskelle tosta tikusta. Mä oon katsonut sen sillä, että mä laitan noin endpointit nollaksi ja katon mikä on nolla. Sit saadaan endpointit, niin mä näen niistä, että mulla on toi pittiservo, niin -7, silloin se on niinku keskellä. Mut sit se, että miten mä saan nähtyä, että silmällä ei näe. Sitä ei silmällä näe pirukasta sitä, että on suora. Se vaikuttaa sit, kun katsoo ne kulmat, niin ne kulmat heittää jommasta kummasta sit tietysti, kun se on väärässä suunnassa. Mä en niinku saa niitä hirveästi, ja siellä manuaaliset lapakaudet, ne ei saa tuntia tuhoa. Ei niillä tee mitään. Niillähän saa suurin piirtein sen verran, että onko se niinku 3 asteista. Et mulla on se puhelimessa se, mikä mä laitan sen puhelimenkin sit tähän näin. Sillä mä sen sain sit, mutta et onks jotain cunning plania, millä sen saa, koska mä vietin varmaan 3 tuntia. 3-4 tuntia mä yritin säätää tätä. Mitä? Jossain vaiheessa huokaa, että tää voi olla, että tässä on... Miten tää voi olla tässä? Ei tässä Fiistillähän on esimerkiksi. Ai!